Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me ennustetaan alle 21-vuotiaiden miesten EM, jalkapallon EM-kisat. Miten ne tulee menemään. Eli lohkossa, eli kerrotaan vähän tästä. Ne pelataan Slovakiassa tänä vuonna nämä EM-kisat. Lohkoja on 4 kappaletta A, B, C, D-lohkoa, jokaisessa on 4 joukkuetta. Ensimmäisenä A-lohkossa pelaa Espanja, Slovakia, Romania sekä Italia. Ja aloitetaan siellä, että neljänneksi ennustan sijoittuvan Romanian. Ja sitten seuraavaksi tehtävänä meillä on käydä läpi Romanian kyseisen joukkueen kokoonpano. Joka Romanialla on maalivahti Razvan Sava. Puolustus Umit Aktak, Kostin Amzar, Andrei Borja, Christian Ignat, Matei Ilje ja Toni Strata. Keskikentällä häärivät Marius Korbu, Konstantin Drameni, Rares Ili, Christian Mihai, Ovidiu Perianu, Octavio Popescu ja Katalin Vulturar. Hyökkäyksessä puoletaan Vladislav Blandautta, Reirs Burnete, Luis Mateanu ja Janis Stoik. Ja sitten puolestaan Romanian päävalmentaja toimi 47 vuotta. Ikää Rania Panku. Että sellainen joukkue. Joo. Jatketaan eteenpäin. Ja sijalle 3 sijoittuu isäntämaa ja Slovakia. Valitettavasti 2 ylempänä olevaa eli Espanja sekä Italia ovat ikävä kyllä sen verran kovia joukkueita, että heidän odotan menevän jatkoon heittämällä. Mutta katsotaan Slovakian kokoonpano näissä. Maalivahdit Lubomir Velko, Adam Danko ja Thomas Fruwald. Puolustuksessa Jakub Jakubko, Dominik Javorcek, Samuel Kopacek, Filip Mielke, Adam Obert, Nikolas Sikula ja Marek Ujaki. Keskikentällä Artur Kaidos, Dominik Holi, Sebastian Nibla, Mario Sauer ja Martin Swiderski. Hyökkäyksessä Roman Serbekai, Adam Grazi, Timotei Jambor ja Nino Merselli. Ja maailmantainen 50 päävalmentaja isäntämaa Slovakialla toimii 51-vuotias Jaroslav Kentos. Sitten, ja unohdin vielä sanoa sen, että lohkoista sitten yksi sijoitus. Johko voittajat ainoastaan pääsevät jatkoon EM-kisoissa niin sanotusti välieriin. Siellä 2 sijoittuu.
Italia. Ei mitään ihmeempää. Mutta käyn edes kurkkaamassa, mikä on Italian kokoonpano näihin kisoihin. Maalivahdit Desperaces ja Joel Chucky. Puolustajat Diego Coppola, Daniele Gilardi, Lorenzo Pirola, Riccardo Turiccia ja Mattia Zanotti. Keskikenttäpelaajat Tomi Bradanci, Alessandro Bianco, Giovanni Fabian, Cern Dour, Niccolo Pisilli ja Matteo Pratti. Hyökkäyksen Giuliano Ambrosino, Wilfried Gnonto ja Luca Coleoso. Päivältä 57-vuotias Carmi Nunziata. Ei mulla ole nyt mitään enempää tiedotettavaa. Ja tällä perusteella sitten ykkössijaan ottaa Espanja. Käydään katsomassa Espanjan kokoonpano. Maalivahdit Pablo Campos ja Alejandro Iturbe. Puolustus Hugo Bueno, Rafa Marin, Christian Mosquera, Marc Pubil ja Juan Lu Sanchez. Keskikentällä Javi Guerra, Alberto Morleiro, Pablo Torre, Benat Turrientes. Hyökkäyksessä puolestaan Juan Fernandez, Nieres Hernandez, Mateo Josef, Diego López ja Raúl Moro. Päivältä 51-vuotias Santiago Denia. Valitettavasti Espanjan supertähti Lamine Yamalia ei kokoonpanossa näytä olevan, vaikka hänen ikänsä niihin kisoihin kyllä riittäisi. Hän on aina ollut kisoissa superia. Mutta näin kuitenkin ennustan, että näin tulee. Mutta tästä sitten pikemmittä puheita siirrytään B-lohkon pariin, jossa pelaavat Tsekki, Englanti, Saksa ja Slovenia. Ja ennustan, että neljänneksi sijoittuu Slovenia. Jonka kokoonpano on seuraavanlainen. Maalivahdit Jean-Luc Lepan ja Martin Turk. Puolustus Srdan Kuzmik, Ninio Milik. Keskikenttäpelaajat Tio Kipot, Jan Jevsenjak, Dino Kosic, Enrik Ostros, Martin Peskar ja Josh Pisek. Hyökkäjät Jas Begic ja Marko Prest. Päävalmentaja 48-vuotias Andrei Rasir. Mennään Rasirilla. En tiedä, ei oikein mitään sanottavaa tästä. Sitten puolestaan sijalle 3 sijoittuu Tsekki. Jonka päämaailmanilla oli Lukas Hornicek, puolustajat Mattei Hatas, Denis Halinski, Josef Koselu, Andrei Kristvalusi, Karl Spatsil, Martin Sushomel, keskikenttäpelaajat Dan Langhammer, Philip Prepsel,
Filip Prepsil, Aleksandr Soikka ja Patrik Vider. Hyökkäjät Daniel Fila, Vaclav Seik ja Denis Visinski. Ja pääluottaja 55-vuotias Jan Susovarek. Mennään Susovarek. Tällainen joukkue. Tuossa oli selkeät ykkös- ja kakkospaikan ulkopuoliset joukkueet, tai ykkönen ja kakkonen on selkeät, eli Saksa ja Englanti tulevat kamppailemaan niistä sijoista. Ja ne tulee menemään näin päin minun mielestäni. Eli kakkoseksi veikkaan sijoittuvan lohko B:ssä Saksan. Siellä näyttää olevan maalivahdit Noah Atubolu, puolustajat Bright Arimbi, Nathaniel Brown, Tim Oerman, Max Rosenfelder, Jamil Siebert ja Jan Tielman. Keskikentällä määrivät Erik Marl, Paul Nebel ja Rokkun Rage. Hyökkäyksessä Brian Gruda, Ansgar Knauf, Nicolo Tresoldi ja Nick Wultemander. Päävalmentaja 46-vuotias Antonio Di Salvo. Sitten lohko voittajan ja välieräpaikan nappaa B-lohkosta. Englanti. Näin tulee käymään, että Englanti nappaa lohkon ykkösen ja välieräpaikan Espanjan kanssa myöskin. Espanja tietysti A-lohkosta jo paikan on napattu. Sitten Englanti. Se pelaavat maalivahti James Bill, puolustajat Charlie Crosswell ja Archie Gray, keskittävät Elliot Anderson, Howie Elliott, Hayden Hackney, John Hazelwood, James McAtee ja Alex Scott. Hyökkäyksessä Omar Hodgkinson, Samuel Iling ja Jay Stanfield. Ja päävalmentaja irlantilainen 51-vuotias Lee Carley. Siinä niin. Jatketaan eteenpäin. Eli lohko C:n pariin, jossa pelaavat Puola, Portugali, Ranska sekä Georgia. On ehkä hieman kovempi lohko. Kyllä mulla on kaksi ennakkosuosikkia. Joo. Tiedän mikä tulee sijoittumaan neljänneksi. Ja se valitettavasti on sääli. Kyllä, Georgian paikka ottaa nelossia. Georgian maailman Luis Garatishvili, Mikhail Makartsaria, Irakli Azarovi, Saak Vandagnani, Georgio Maisurace, Mamatashvili, Lado Odishvili, Sapa Sansonov, keskikenttäpelaajat Luka Gagnice, Müller Lomiance, Mamageisvili, Morshidlace, Lasa Odisharia, Osikmasvili, Gabriel Singua ja Irakli Jegojan. Hyökkäjät Georgi Abuasvili, Vasili Gordesiani ja Georgi Kvernace. Päivätä 44-vuotias Ramas Svanace. Sitten sijalle 3 sijoittuu Puola, jonka kokoonpano on seuraavanlainen. Maalivahti Kaspar Topias, puolustajat Lukas Bjeiger, Milos Matisik, Ariel Mosor ja Patrik Peda. Keskikenttäpelaajat Jakub Kalucinski, Kasper Kolovski, Antoni Kosuvala,
Matei Legovski, Arkadia Purka, Mihail Rakotsi, Kajetan Smith. Häkkääjät Mark Gornolczyk, Tomas Pienko, Filip Skatchak, Simsak ja Pavel Terkovic, 51-vuotias Adam Majewski. Majesteettinen Majewski. Sitten 2 viimeistä sijaa on vaikeaa. 2 sijaa vielä jäljellä ja 2 ja 1 on erityisen tiukat. Portugali ja Ranska taistelee niistä sijoista. Ja näin ennustan, että tilanne tulee menemään. Kakkoseksi jää Portugali. Maalivahti Chao Carvalho, puolustajat Rodrigo Gomez, Christopher Marques ja Rodrigo Pinheiro. Keskikenttäpelaajat Matia Fernandes ja Gustavo Sa. Hyökkäjät Henrique Araujo, Carlos Fops, Chao Marques ja Pedro Santos ja Thiago Thomas. Ei peruna. Suomalainen Thiago Thomas ottaa Portugalin Thiago Thomas. Valitsi valitettavasti Portugalin. Olisi ollut vaihtoehtona valita myös Suomi. Mutta lähti lätkimään ja Portugalin maajoukko otti hän. Ja päivänä televisio 2-vuotias Jorge Rui. Joo, ei siinä mitään. Onnittelut Thiago. Mutta näin. Tällä kertaa lohko C voiton nappaa ja välierä paikan nappaa Ranska, jonka kokoonpano on seuraavanlainen. Maalivahdit Guilherme Ristes, Ismail Doucouré, Castello Lukepa, Christian Mastima, Gertin Merlin ja Kilian Silja. Keskikenttäpelaajat Lucien Agome, Andy Diouf, Johan Lepenan. Hyökkäjät Wilson Odegaard, Louis Chaumna ja Matistel. 55-vuotias Gerald Paticle. Näin. Ja sitten viimeinen lohko, eli lohko D:n pariin, jossa pelaat Ukraina, Hollanti, Tanska sekä Suomi. Ja näin tulee ennustusteni mukaan päättymään. Neljännen sijaan ottaa Ukraina. Ruin Neshesääret, Arsni Patakov puolustuksessa, Ilja Krupskai, Taras Mikhavko, Vitali Roman ja Kolovitsarenko. Keskikentällä Maksim Bargaru, Volodi Batsko, Oleg Osheretko, Vasislav Rubtsinski, Volodymyr Saljuk ja Aleksandr Jatsik. Hyökkäjät Ilja Kvasnitsai, Vladislav Vanat, Bogdan Vinik ja Nazar Volosin. Ja päivältä 44-vuotias Melgoza Unai. Sitten siellä 3 sijoittuu Tanska. Jonka kokoonpano näyttää seuraavanlaiselta. Andreas Jungdahl, Aske Adelgaard, Viktor Bak Jensen,
Anton Guy, Buelhai, Lucas Buelhai, Elias Gellert, Thomas Christensen, Oliver Provstgaard, keskittävät Totsi Chukvuani, Oscar Fraulo ja Oliver Suurensen. Ja hyökkäyksessä William Bowen. Päivällä täällä 52-vuotias Stephen Hoyer. Näin. Ja sitten Suomi sijoittuu toiseksi. Noin. Suomen kokoonpano on seuraavalainen maalivahti Lukas Bergström, puolustus Thomas Galvez, Ville Koski, Samuli Miettinen, Dario Naamo, Kalle Valleus, Miska Veitolova, keskittäjä Antoni Arifi, Hyryläinen, Topi Keskinen, Otso Liimatta, Niklas Pyyhtiä, Santeri Väänänen, hyökkäjät Teemu Hytönen, Oiva Jukkola, Juho Talvitie ja Kaspar Terho. Aloitaja 55-vuotias Mika Lehkosuo. Ja ykkösen Hollanti. Ja mitä mä oon höpissyt tässä, että ykköspää pääsee, mutta näköjään mä olisin juuri äsken, että kakkosetkin pääsevät toista jatkoon. Ja Hollannin joukkueen kokoonpano seuraavalainen Ovusu Oduro ja Calvin Raatsi, mailla Ryan Flamingo, Wither Göth, Gasavirjo, Jörn Meyer, Devin Rensch, Salah Edin ja Van de Berg, Van de Berg. Loppuun keskittävät Antoni Milabbo, Juri Reger ja Kenneth Taylor. Hyökkäys Ezekiel Bensusi, Miljon Manohoef, Noah Ohio, Ernest Poku, Van Bommel, Urban Bommel ja Brederode ja 52-vuotias Michael Resiger on päävalmentaja. Tässä näette vielä kaikki lohkot. Jatkoon välieriin menijät. Suomi, Hollanti, Portugali, Ranska, Englanti, Saksa ja Italia, Espanja. Näin. Kiitos kun katsoit ja palataan asiaa puolustuspelien alkaessa. Moi moi!